Me Kokemäellä tykätään olla lasten ja nuorten paikkakunta. Me ollaan tehty selvityksiä siitä, että Kokemäki on hyvä paikka lapsiperheille asua. Ja meidän ollaan hyvin iloisia siitä, että Pitkisport on nimenomaan täällä, koska se sopii hyvin tähän kuvaan, mitä me mielellämme luodaan Kokemäellä. Se, että lapsena, nuorena saa kokea liikunnan iloa, on välttämätön ehto sille, että liikuntaharrastus jatkuu sitten myöhemminkin. Ja aivan liian monet lopettaa liikunnan siinä vaiheessa, kun koulut päättyy, eikä koululiikuntaa enää. Ja se näkyy sitten, ei aivan heti, mutta vuosien, muutaman vuoden päästä rupeaa näkymään. Toinen seikka, mitä tämmöinen leirielämä tarjoaa, on sosiaalisia kontakteja. Eli kun ihmiset tarvii elämässään sitä, että ne osaa toimia toisten ihmisten kanssa, toisten ihmisten yhteisöissä ja erilaisissa tilanteissa, missä on paljon ihmisiä. Semmoista oppii täällä leirielämässä mitä parhaimmalla tavalla. Enkä puhu pelkästään omasta puolesta. Tästä asiasta on erilaisia tutkimuksia olemassa. Esimerkiksi Suomalaisen Työnliiton arvotutkimuksissa ihmisten henkilökohtaisen elämän arvot voi tiivistää niin, että vahvat ihmissuhteet ja toisista välittäminen on elämässä tärkeää. Ei semmoisenkaan opi, jos ei ihmisten kanssa ole ja nuoresta pitää. Toinen on sitten semmoinen, kun nuorilta itseltään on kysytty nuorisobarometrista, mitä ne on mieltä asioista siellä. Terveys yhdistyy lähes kaikkiin asioihin, niin kuin hyvään vapaa-aikaan, hyviin ihmissuhteisiin, taloudelliseen tilanteeseen jopa ja sitten elämään kokonaisuutena. Eli jos on hyvä terveys, niin näitä kaikkia muitakin asioita koetaan olevan. Ja sitten oikeastaan myöskin niin, että kun on hyvä fyysinen kunto, niin ne ihmiset kokee sen terveytensäkin hyväksi. Eli tämä on vähän niin kuin kaikkein vaikuttava asia, tämä liikunnallisuus ja terveys ihmisen elämässä. No niin, Pitkisport on tehnyt siis 50 vuotta hyvää työtä kansalaisten hyvinvoinnin ja Kokemäen kaupunginkin eteen. Haluan omasta puolesta, Kokemäen kaupungin puolesta ja kaikkien niiden ihmisten puolesta, joihin Pitkisport on olemassaolonsa aikana vaikuttanut. Lausun miljoonat kiitokset, eli muutama kiitos per leiripäivä ja toivotan jatkuvaa menestystä vähintään seuraavaksi 5 vuosikymmeneksi. Ja erinomaisen mukavaa, hauskaa leiriä kaikille.